Okei, olemme Irakin sodassa 2001. 9-11 tapahtui just eilen. Vittu, mulla ei muuta nähnyt tää peli. Aha! Okei. Tää jääty tähän latausruutuun. No se on ikävää, siinä kuollaan kaikki nyt. Sä vaan kuolet, mä en pysty auttaa sua. Sä oot meidän sotilastaktikko, sä oot ainoa meistä, joka on intis tällä hetkellä. Okei, sussa sä olit hetken aikaa pois. Oh fuck. Onneksi toi maailman paskisnaipperi. Sniperi kadoo! Katolla, myöhemmin. Eihän tää semmoinen paskisnaipperi. No niin, sussa sä olit hetken aikaa kanveesissa, mutta nyt on aika lähteä liikkeelle. meillä on tärkeä missio pelastaa Amerikan valtio. Onks sä nähnyt sen leffan Black Hawk Down? Tulee mieleen Indiana Jones. Se on siellä hiekka. Tappan ja temppelin vartioita. Se on ihan liian romanttinen kuva terroristeista. Tällä nää kouluttaa teitä, eikö koulutakin? Counter-Strike Condition Zerolla kaikissa mahdollisissa peleissä. Meidän täytyy päästä sotkuun! Sotkun muut ovat loppumaisillaan! Holy shit! Translation. We will eat all your sotkus munkis. We will eat all the sotkus munkis. The munkis of the sotku. Hittu. Pyhä sota tosiaan, saatana. Käskeekö sun jumalas juoksemaan mua päin terävä esine kädessä, kun minulla on vittu konekivääri? Mitä ilmasta kuuluu repivää ääntö? Ilmasuojaan! Ai vittu mun varpaani! Oh cripes! Mikä? Siitä oli munkkihimmoa. Se oli täynnä sotkun munkkin. Se jäi vähän pimmoa. Hän aloittaa itsekin uuden elämänsä sotkun munkkina. Puukko hipat. No niin. Veitsi vastaa veitsi. Kumpi on fiksumpi? Kumpi on Masterchef Suomi? Watch out, Jimmy! Älkää nyt saatana riehuko siinä. Ei oo mikään hätä. Kuolet heti taas. Sulla on 2 HP. En kuole. Oh fuck. Mä kuolen nyt. En kuole, mulla on suunnitelma. Toi äijä tulee tänne, se räjähtää. Mitä? Taisi olla sirpalin liivi päällä. Oh fuck! Sä tapoit sun ryhmää. Se oli meikäläisiä. Hei. Mission failure. Hei kuule. Delta sniper has been killed. Jos sä olisit oikeesti mun puolella, niin miksi sä seisoit tuo komerossa niinku vihollisen linjojen takana? So shiki. Poika leikkii paskalla. Ei näin. Älä seiso paskassa, se on hyvän sotilaan merkki, että ei seiso paskassa. Musta tuntuu, että toi on se Master Chief, ennen kuin siitä tuli se Halo. Mä en oo Haloa pelannut, niin onks Master Chief Halo? Niin, eikö se tyyppi, se päähahmon nimi on Halo? Eikö sen nimi on Master Chief, niin, mutta onks se Master Chief, onks se Halo? Vai mikä se Halo on? Halo. Hei, me pelataan Sussel nyt, koska me ollaan konekiväärimiehiä. Miltä tuntuu olla niinku tässä historiallisessa videopelissä, jota kukaan ei pelannut? Hyvä, että ollaan saatu tää nyt viimein julkaistua. Tää perustuu Suomen armeijaan ja tää perustuu niinku vielä tarkemmin mun elämään. Tää kertoo mun elämästä. Kaikki nää tapahtumat tässä pelissä on totta. Perustuuko tämä myös sun kokemuksia armeijassa, kun se olisi niin läski, että sä päässyt kahdesta overrausta niin kuin menemään? Joo, no siis siinä vaiheessa, kun en päässyt enää sotkun ovista sisään, kun olin syönyt liian monta munkkiä, niin sitten päätin, että joo, fuck the world. Oikeasti armeija on ihan paras paikka, mutta oikeasti armeija on ihan paska paikka. Mitäköhän Susse teki tässä tilanteessa, kun kaikki oli ammuttu ja helikopteri pystyi laskeutumaan, mutta se ei tehnyt sitä. Tulkaa nyt auttamaan! Ceasefire!
Kylläpä nyt taas tehty Irakin sota niin helvetin vaikeeksi. Eikö sinne joku ählä melo? Oho! Täällähän ne odottamassa! Ui, ui, saatana! Kalifaatissa oli kahvitauko. Oo, hui, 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 hui. Hetkinen, tuo viedä... Näikö se to? Siellä viedä... Siellä viedä vankia, saatana. Mä en näe mitään, koska tää ruutu on glitchaantunut. No, elämä on glitchaantunut. Minä näin se omi... Siis täällä tapahtuu koko ajan! Miksi ne oli silleen, että... Clear te saatana, että helikopteri laskeutuu. Ei taida laskeutua. Täällähän on sota käynnissä vielä. Oh. Voi hemmetti. Tuli taas todistettu, ettei Suomen armeijas mikään toimi. Oh! Oh. Näekö? Eikö näe? Sotamies Matti. Aivan niin, no niin. Hei, totta kai. Aivan. Okei. Okay. Nyt ne äijät on tajunnut laskeutuu. Mut miten vitussa me päästään tonne, kun Matti ei osaa hyppiä? No niin, Matti! Matti! Mä ratkasin laatikkoputselen, tule tänne! Tule nyt! Tää on varmaan sun toinenkin laatikko. Se on, ovi on auki! Se oli läskeen sama hussuja. Herra prinsesse, oven takana on laatikko, minä en voi kulkea tosta. Tää on niinku Suomen armeijan niinku tämmönen paapoaminen, niin tää on kyllä se, et ei tosi tilanteessa äijä pärjää. Helikopteri on laskeutunut, varoit et hyppää noihin, mikä tää on, propelleihin niinku minä aion tehdä just nyt. Ai. Just tuli spagettia.